mä osaan sinutella ihan Eila Navaa. Mä olin Eila Nevanranta ja 76 vuotta. Pidän musiikista ja pidän räppistä. Lakut, kinkit, taatelin, tallaajat, sijaat ja ähän. Punanikka, kertit, ryssät, purrit, rättipäät, tippit, valkolaiset, suurit. Miksi juuri räppi? Ehkä se on se rytmin vuoksi, mikä siinä on. Ja siinä pääsee kertomaan asioita. Siinä on niin kuin sallittua. Ei tango on oikein näitä mun aiheita, niin voisi soveltaa. Vaikka varmaan laulan paremmin kuin räppää, mutta... Mutta niin kuin semmoisia onkin tanssittavaa musiikkia, nämä mun aiheet ei oikein käy. Mitä kaikkea sitä ihminen suustaan päättää, vaikka näitä sanoja tulisi toiset säätä. Tempataan yhdessä, ollaan kiinnostaa, ei voimia riitä, ihan tuhota. Mä asun ihan Koffinpuiston vieressä. Ja se oli kesäisin aina muuttu niin kauhean rumaksi se pieni sievä puisto, kun se roskaantui niin eikä kukaan korjannut jätteitään pois. Ja miten multa syntyi se roskaräp tai puistoräp. Se oli niin kuin mun ensimmäinen varsinainen räp. Kyllähän mä olin jotakin tavoitellut yhtenä punaisen nenän päivänä. Punanenä päässä niin iso Robertin kadulla räppäsi. Tunsitaan sitä, mikä meissä on sama, ei sitä, mikä meidät toisistamme erottaa. Monien iho, silmät, tukka on musta. Toisilla värit on siniset, harmat, rikkeät. So what? So what? No siitä on jo aikaa, että mä mahduin olla ihan ensimmäinen koko stadissa, joka... Ja mä nyt sanoisin viimeisen kerran sen Grandmaster Flash and the Furious Five. Niin satuin kuulemaan, ja se oli ihan joskus 80-luvun alussa, niin radiosta tai telkasta jommasta kummasta, niin heidän räppäämistään. Musta se oli rytmiltään niin hyvä, että pidin siitä. Mut pidän monenlaisesta muusta musiikista myös. Se on tärkeää, että on hyvä rap-nimi. Mikä sun rap-nimesi on? No se on nyt yleensä enimmäkseen sanotaan vaan rap-mummo. Mutta kyllähän mut sitten pyydettiin, että pitäisi olla joku oikein semmoinen taiteilija nimi, niin mä sitten kertaisin semmoinen kuin Mom Tappi. Se on hyvä. Anna halaus tänään, ota kädestä toista. Ei ole terapiaa toista saman muista. Se tarvi siihen fyrkkaa, se ei maksa sulle mitään. Rap-mummolta tai Mom Tappi on nyt tulossa levyä. Joo. Joo. Minkälaisia kappaleita siellä on ja milloin levy on kuultavissa? No se on valmis niin tuossa ehkä lokakuun lopussa. Niin siinä on sitten näiden vakituisten jo kuultujen suvaitsevaisuus ja mummoräpi, niin sitten siellä on koulukiusaamisen vastustamisen räppiä. Sitten siellä on kodittomien juhlanteen räpin ja sitten siellä on, mitä siellä nyt muita on, nyt on kaikkiaan siellä lyhyitä räppejä, seitsemisen kappaletta siellä. Mainitsit tuossa, että olet kuuluisa myös ulkomailla. Kerropa tästä. No juu, se on ihan hauskaa. Tuolla Fuengirolassa, niin mä olen esiintynyt siellä viime marraskuussa ja viime maaliskuussa. Ja nyt sinne odotetaan minua taas sitten uudestaan siis suomalaispaikoissa. Ja koska tulee, muuta kysytään. Joo, niin siellä mä olen nimi. Mä olin jopa 10. kiperässä kysymyksessä lehdessä, että kuka artisti on oikealta nimeltään Eila Nevanranta, ja meillä oli hulvattoman hauskaa siellä, kun luettiin. Ei maksa sille mitään. Hali tänään häntä, jolla täällä ei ole ketään. Tsiiga vierasta silmiin, anna hänelle hymy. Se funtsin sua pitkään, kun se himassa on lymy. Mitä rap-mummo haluaa musiikillaan maailmalle kertoa? No, esimerkiksi se koulukiusaamisen, että ollaan kavereita kaikkia. Ei syrjitä eikä sorreta ja muistetaan vanhoja ihmisiä, että niitä viruu tuolla vanhainkodeissa. Että mä oon siinä onnessa asemassa, mä oon saanut pitää suunnilleen kuntoni yllä, että pärjään hyvin ja tapaan ystäviä, mutta on niin paljon yksinäisiä ihmisiä, että se on se ehkä se kaikkein tärkein. Ja se on sama sitten, onko ne sitten niin vanhoja tai nuoria. Nuorissakin on yksinäisiä ihmisiä ja syrjittyjä. Ja. Anna halaus tänään, ota kädestä toista.